se syy, miksi me ollaan menestytty tässä toista vuotta peräkkäin ja jo aiemminkin, on siinä, että me ollaan asiakaslupauksemme mukaan asiakasta varten olemassa. Hei, ja meillä on kaksoisrooli. Me tehdään liiketoimintaroolissa hyvää tulosta ja pyritään jakamaan sitä yhteisöllisessä roolissa niin asiakkaalle hyötyyn asiakasbonuksina kuin sitten muuna yhteiskunnallisena hyötynä, esimerkkinä nämä Suomi nousuun lyhennysvapaa-tempaukset. Ihan keskeisenä juttuna mä uskon, että meillä on myös se, että me panostamme hyvin voimakkaasti asiakaskokemukseen. Asiakaskokemus ja asiakkaiden uskollisuus on meille erittäin tärkeä tekeminen ihan jokapäiväisessä työssä. Minkälainen asiakaskokemus me halutaan rakentaa? Me halutaan rakentaa miellyttävää asioita. Me halutaan, että siinä on yllätyksellisyyttä. Me halutaan hurmata asiakkaita. Ehdottomasti jälleen kerran se substanssi pitää olla mukana. Me halutaan asiakkaille ratkaisuja. Me halutaan ratkaista asiakkaiden arjen ongelmia, asioita. Me ei uskota siihen, että ihmiset sinällään haluaa asuntolainaa. Ei tietenkään. Vaan miten ratkaistaan asuntoasioissa asiakkaiden, omistaja-asiakkaiden asioita. Kehittäminen tarkoittaa meillä ihan lähtien sisäisistä järjestelmistä aina ulkoisiin palveluihin. Tarkoitan siis verkkopalvelun kehittämistä, mobiilipalveluiden kehittämistä, korttien kehittämistä, konttoriverkoston kehittämistä. Se on valtava panostus, mitä me panostetaan koko ajan. Yritetään aistia, että mikä on asiakkaille tärkeää, missä me pitää olla mukana. Kilpailua tulee joka suunnasta. Se tulee perinteisiltä toimijoilta, mutta se tulee ennen kaikkea muilta kuin perinteisiltä toimijoilta. Tulee uusia palveluita maksamiseen, tulee pankkitoimintaa. Me ei välttämättä tiedetäkään, mistä niitä uusia kilpailijoita tulee. Mä uskon, että se on helppo asioita, se on sujuvaa. Se on kanava riippumatonta, se on aidosti monikanavaista niin, että asiakas voi jatkaa aina palveluaan siitä, mihin toisessa kanavassa on jäänyt. Ja se tuntuu hyvältä, helpolta. Ja lisäksi se on todella niin kuin rahallisesti se on hyödyllistä.